Nyt alettiin, kuulkaas ihmiset, tutkiskelemaan täällä tällaisia antennijärjestelmiä. Noin johdot menee luultavasti tosta. No noin kolme johtoa, eli sieltä tulee tänne taloyhtiön vahvarille telkkarit, kolmosalue, UHF ja radiot. Tän optiota nyt aletaan selvittää seuraavaksi, mikä tää on. Sitten tutkitaan tällaista johtoa. Jos tää tulee kuvaa, signaalia tai jotain vastaavaa, niin se olisi erittäin hyvä asia. Tiedätkö, että tää on signaali? Näetkö? Siinä on nyt B-talosta tulevaa tavaraa. Eli tää johtoviritelmä toimii. Nyt herää epäilys, mihin tämä menee? Mihin menee yksi johto? Se on ollut ilmassa siellä muutenkin, että sinne ei ole mitään signaalia mennyt. Mihin menee yksi johto? Ja miksi? Se tulee 50 dB mikrovolttia sieltä se juttu. Mä otan vielä varmuuden vuoksi, mä nappaan tästä. Mä otan tästä tän irti, näetkö? Ei vaikuttanut, toi tulee siis B-talolta. Tämä. Se on toi johto. Hyvä homma. Sitten tehdään kytkentämuutos täällä jossain. Tehdään tänne sellainen testipiste paholainen, millä saadaan sitten täältä vahvistimelta taas sitten otettua. Eli tosta. No toshan on. On vaan aika huima tää vaimennus, 20 deppaa. Tää pitää vaihtaa, niin sit homma rokkaa. Joo, mä kävin äsken tässä. Tää johto tulee tuolta ylhäältä. Ja tässä oli tällainen vanha haarotin. Mä otan tän pois käytöstä, tai se on otettu jo pois käytöstä. Ja tellu 7 on jatkettu siinä. Ja tää menee tonne toiseen taloon. Eli helppoa ku letun paisto. Nyt ollaan tällaisessa paikassa. Ja se johto menee tossa maahan, mitä mä oon tässä äsken metsästänyt. Ja tää menee ylös. Ja täällä pitäisi nyt olla signaali. Mennään katsomaan. Se on sitten johku hamaan tulevaisuuteen tullaan roiskasemaan tänne jakeluvahvistin. Täällä toisessa talossa on tällainen. Ja tossa on nyt se tulokaapeli, mikä tulee tuolta toisesta paikasta. Ja nyt sitten tehdään tekninen mittaus. Eli kuinka paljon tää vaimenee? Se tulee tuolta toiselta talolta tosiaan tää signaali. Ja siellä oli lähtösignaalin taso niin 88 dB mikrovolttia. Tavara. Katsotaas paljon se vaimenee. Se vaimenee kyllä aika helposti. En tiedä, miksi se vaimenee noin paljon. Ja sit yläpää vaimenee noin paljon. Nyt on joku hämäryys tässä hommassa. Voi olla, että tätä juttua ei ehkä pysty edes käyttämään. Katsotaan nyt. Ja mietitään tätä hommaa. Tässä on oikeasti aika pitkä vetäsy. Ja hyvältähän tää rupesi näyttämään, tää liitin nimittäin pätkitäs. Eli täältä johosta tulee nyt, mikä tulee tuolta toisesta talosta, maakaapeli. Siinä on ainakin, olisi 150 metriä varmaan tellu 7. Niin sää tulee nyt sitten 6, 70, 72 metriä. Paljon se tekee 88-72? En osaa laskea, mutta silleen täällä nyt hommat menee. 88 lähtee tuolta ja tänne tulee 72. Ja sitten eihän tähän muuta tarvita kuin jakeluvahvistin lätkästään tähän. Tää lähtee tästä pois ja jakeluvahvistin tän päähän. Ja sitten sanotaan aamen. Ladaa! Vanha laatuska on edelleen voimissa.
Laturi vaihtuu helposti ja käy hyvin ja tulpat on siinä ja kaikki on torjottimella. Lada! Lada huoltovalo! Lada! Testissä Lada! Lada! Vähän on raskas kääntää paikallaan, mutta niin se oli Datsunikin hei joskus aikanaan. Lada! Ihana! Lada! Ei tää nyt niin kauhean paha loppupeli se on. Onhan tää tietysti vähän niinku suoraan, kun se on Mersun jälkeen vähän järkyttävää, mutta mutta en tiedä oikeesti. Onks tää mistään kotosi? Ainakin vaihteet on ihan selkeät. Ai niin, mä unohdin taas tänne. Oho. Tässä on kääntösäde pienempi kuin ambulanssisi. Oho. Toimii. Lada! En mä tiedä, kyllähän tää menis kauppakassina tällainen ihan täyttäväkään. Luotakin on ihan kunnossa. Kaikki toimii. Käy ja kukkoo. Tää on aika pirteen muuten loppuveksi. Kolmosellakin kiihtyy ihan selkeesti ja kaikin puolin menee niinku pitää. Mä en sitten tiedä tota perän jorinaa, mikä tosta kuuluu äsken. Kuuluuko se tähän vuosmalliin vai? Mut kun sekin kuuluu vaan tietyillä kierroksilla, niin se voi kyllä olla, että se voi olla, että tota se vaan niinku tota se voi olla, että tota se vaan niinku kuuluu tähän autoon. Kun jos muistellaan niitä datsuneita, niin nehän piti aina sellaista tiettyä ääntä, mutta tässä tarvii oikeesti kääntää tätä rattia, kuulkaas ihmiset. Lada! Urheilumalliset polkimet. Lada! Vaihteen valitsin ja runsaasti tilaa. Hai ai, joko mä pääsen tänne Littliin. Tänne tekis mieli sitivissyä haluaisin. Törpöllisen täältä, ison törpön. Kuusaan Littlistä haetaan nyt törppöjen törppö. Vilkku oikeaan, se näyttää vasempaan. Nyt Kuusaan Littliin. Ostoksille Lidl Lada. Moi. Hei. Moi. Sitten otetaan parit selfieä. No niin. Sullakin on siinä kamera. Mullakin on. Mihin mä päädyn? Instagramiin. Insta. Herran jestas. Sieltä tulee lisää. Joo. No niin. No. Mihin mä päädyn? Instagramin sieltä. Ootis te kai, ootis sä? No, kai se on pakko. Niin, joudunks mä sullekin Instaa? Sovitaan silleen sit vaikka. No niin, hyvä. Antaa mennä. Sitten lähettäkää äitille terveisiä. Joo. Oro äiti. Menikö se siinä? Noin lyhyt. Mene. Ei muita terveisiä. Ei muu, ei. Miten tän kesä on lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin. Ootis sit käynyt uimassa paljon? Joo. Onks tää muuten oikeesti tää Kuusakosken lähe, mitä hyvin uimaa? Vessankoski. Missä se on? Siis tuolla, niinku ei voikaan siltä, vaan se toinen siltä. Niin siellä, voikkaan. Joo. Niin. Kyllä, kyllä. Hei, kaikkein hyvää. Moi. Nyt vaan jatkan matkaa. Joo, nyt lähdettiin pois pelipaikoilta. Nyt on taas City Polaa tai Kokolaa, kun City Vissyä kivennäisvettä tossa. Ja nyt mä oon täällä Markan kylässä. Tää Markan kylä
riemalle. Mä tykkään ajella tällaisia vähän toisia reittejä. Tää on ihan kiva. Kiva päästä ajelemaan tälleen, kun tota... Miten on johto retkottaa tossa tolleen? Mä lähden nytte kohti Nastolaa tästä tänne Iitin suuntaan. Pasiradio soi juhannuslähetys uusintana vuodelta 2008. Pyörii tuolla radiossa ja kaikin puolin hieno homma on tuo. Joo, mäpä sain nyt hommat kuntoon niin hyvin, että ei mun tarvii seuraavaksi. Tässä on sellainen tilanne, että meillä on taloyhtiö, jossa on kaksi kerrostaloa. Ja jostain syystä, kun tämä digitaaliaikakausi on tullut, niin kumpaankin taloon on päätetty laittaa sitten antennit ja omat vahvistimet, mikä on mun mielestä ihan idioottimaista touhua. Ei pitäisi tehdä noin. Siis, ja vielä, niin kuin, täällä on tellu seiska näiden kahden talon välillä. Niin kuin tuossa äsken nähtiin, niin 88 dB mikrovolttia lähtee signaalia sieltä toiselta talolta, ja se tippui sinne 72 dB mikrovolttiin tää signaali. Eli siinä on hetkinen 72, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 16 dB on vaimennus. Niin siinä on nyt sellainen juttu, että 16 deppaa, 40 deppaa. Mä vaan mietin, että sen voisi melkein sen jakeluvahvarin tumppaa jo sinne toiseenkin taloon. Mutta täytyy tehdä pikku laskelmoinnit, että kumpi on se, kumpalla systeemillä sen nyt sitten tekisi. Se voisi periaatteessa ihan samahan se on kumpaa sen laittaa. Kunhan signaali vaan ei vääristy, mutta kyllä mä melkein sen jakeluvahvari käyn laittamassa sinne toiseen kaappiin. Ainoa vaan, että se on... Niin, en tiedä, katsotaan nytte. Jakeluvaimennukset on sitten tietysti luku erikseen, että... Joo, on se pakko laittaa sinne toiseen päähän, ei se muuten ne vaimenee liikaa. Ikävä kyllä. Niin, se oli hetkinen, 15 deppaaksi, niin meni 88 ja 72 oli tulosignaali. 72, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6. Joo, 16 deppaa vaimenee. Se on aika paljon. Mut toisaalta siellä on joku 150 metriä, ellei 200 metriä telluseiskaa, että sen verranhan se kuuluukin vaimentua. Kaksi liitintä matkan varrella. Siellä on kahdet telluseiskan jatkokset. Mä kävin just tekemässä sinne yhden telluseiskan jatkoksen, sen minkä te näitte tuossa äsken. Ja siitä menee uhvit läpi, että holina käy. Ja ei se on enää sitä vaille valmis, että mä kannan sinne uuden vahvistimen ja jakeluvahvistin säännön tasot kohdalle ja laitan luukun kiinni ja sanon näkemiin, se on siinä. Muuta sinne ei tarvitse tehdä. Linja on kunnossa jo. Mä tein jo sinne haarottimen sinne päävahvarille. Mä laitoin sinne haaran. Mä kyllä tein senkin vähän sitten eri tavalla, mutta kun mä teen sillä mitä sattuu löytymään, ei sillä ole sinänsä mitään merkitystä. Se on 7 läpimenevä signaali oli 1,9 deppaa, eli siellä tippui nyt siellä toisessa talossa rasiatasot 1,9 dB, sille mitään merkitystä. Ja sit siitä lähtee haara siitä pääsignaalista, niin 7,2 dB vaimennuksella. Ja 88 oli se lähtö siinä, että 88 plus 7,2, paljon se tekee 95 dB mikrovolttia oli se vahvistimen ulos tuleva signaali. Ja se on mun mielestä ihan hyvä. Ei kannata raapia sieltä vahvarista sitä kaikkea, mitä luvataan, kun ne alkaa vanhemmiten muuten toimimaan
kohina generaattoreina ja sekoittajina. Mä en tiedä mihin se perustuu, mutta mä oon huomannut, että nuo jotkut vahvistimet tekee sitä, että niistä alkaa tulee sekoitustuloksia, kun ne vanhenee. Niin niistä ei kannata todellakaan repiä sitä 115 dp mikrovolttia, mitä sieltä luvataan. Mä oon itse yrittänyt alle sataseen jättää aina ne vahvistimien ulostulot, että sillä sitten pitää pärjätä ja himmaillaan sitten muilla jutuilla ne hommat kohdalleen. Mulla olisi ollut yksi vahvistin tossa mukana, mutta en mä nyt tota ADA 408 oikein. Mä en tiedä, olisiko se riittänyt ADA 408 siirtää syöttämään kerrostaloa. Kyllä se mun mielestä olisi voinut vaikka jopa riittääkin, mutta melkein mä sinne jonkun CXC-satasen tai jonkun tällaisen menisin mielelläni laittamaan. Vai meneekö liian hienoksi? En mä tiedä. Mun mielestä se ei ole yhtään yli ammuttu vahvistin. Onhan se vähän semmonen parempi vahvari, mutta mun mielestä pitää pyrkiä digitaaliaikakaudella siihen, että on vähän parempia vahvistimia. Siis vanhahan se joku mikä, mutta taas ammattikamaa kun laitetaan, niin ei tarvitse rampata jatkuvasti tuolla laittelemassa kuntoon. Mulla on nyt toi lähettimen vaihtokin tässä Kouvolan suuntaan jossain kohtaa tulos. Huomenna on Helsinki ja huomenna on Helsingissä semmonen homma, että mä käyn hakemassa 20 metrin maston sieltä. Mulla on 20-metrinen masto siellä venttaamassa, missä on lautasantenni päässä ja kaikkea muuta kivaa. Ja sit on uusi lähetin, mikä pitäis laittaa ajoon. Mun pitää huomenna mennä Helsingforssiin, että mä otan keinokuorman mukaan ja päräytän sinne yhden tietokoneen kiinni ja katsotaan keinokuormassa, että se homma toimii, säädetään se valmiiksi pöydälle ja sit mennään Pasiradion yleisradioasemalle Helsinkiin ja laitetaan peli kiinni sinne ja mä otan sen vanhan lähettimen ja mä roudaan sen Kouvolaan jossain kohtaa. Ja samalla otan sen RDS-purkin siitä ja sitä pitää laittaa. Siinä on tuuletin vähän semmonen, että se ei oikein kunnolla tuuleta ja sitten se säädetään tonne ajoon ja Kouvolla pääsee nauttimaan RDS:stä sit jossain kohtaa. Joo, tällaista tänään. Ei siinä mitään. Täytyy varmaan tehdä tähän live-väliin, niin saa ihmiset ihmetellä missä mennään.